Moikka! Mä olen Katja. Tänään me tutkitaan, kuinka kasvit käyttävät vettä. Seuraavaan työhön tarvitaan kukkia, maljakkoja vettä, sakset sekä elintarvikevärejä. Tulokset näkyvät parhaiten valkoisessa kukassa, mutta työssä voi käyttää myös muitakin kasveja. Me käytetään tänään valkoisia krysantteemeja sekä Kiinan kaalia. Leikkaa tai pyydä vanhempiasi leikkaamaan kasvin varsi poikki viistosti. Muista olla varovainen saksien kanssa. Laske maljakkoon vettä ja lisää sinne runsaasti elintarvikeväriä. Aseta kukkaset sekä kiinankaali maljakkoihin. Ja jätä ne odottelemaan seuraavaan päivään saakka. Nyt on kulunut 3 päivää ja on aika tarkistella tuloksia. Voit katsoa ottamiesi valokuvia ja muistiinpanojasi ja vertailla niitä toisiinsa. Pysäytä nyt video ja pohdi, minkälaisia muutoksia päivien aikana on tapahtunut. Huomasit varmaan, että kasvin väri muuttui. Kukka ei kuitenkaan värjäytynyt kokonaisuudessaan kerralla, vaan aluksi siihen muodostui ohuita juovia tai läikkiä. Tämä johtuu siitä, että kasvi ottaa maasta vettä ja ravinteita, ja ne kulkevat sitten eri puolille kasvia. Näin kasvi saa tarvitsemansa aineet kasvamiseen. Lisäksi kasvit tarvitsevat tietenkin auringonvaloa. Kasvi ottaa veden maasta juurillaan, ja kasvin sisällä vesi kulkee ohuissa putkissa. Kun vedessä on väriainetta, se siirtyy veden mukana kasviin. Vesi haihtuu kukista ja lehdistä pois, mutta väriaine jää lehtiin. Alussa kukka värjääntyy lähimpää vartta, missä on suurimmat vettä kuljettavat putket. Mutta pikkuhiljaa väriaine siirtyy kasvin kaikkiin osiin. Kiinankaalia tutkimalla pystyt tarkastelemaan, kuinka vesi kulkeutuu erilaisissa kasveissa ja lehdissä. Kasvit ovat erilaisia. Kasveista sammalilla tämä koe ei toimisi samalla tavalla. Sammalilla nimittäin ei ole vartta ja siellä kulkevia putkia, joissa vesi kulkisi sammalen sisällä. Sammalet ottavatkin veden suoraan pintansa läpi ympäristöstä. Käyttämämme värjäysmenetelmän avulla voit myös askarrella ja värjätä kukkasia eri värisiksi. Jos käytit kaalin värjäämiseen puhtaita astioita ja välineitä, kaalit ovat aivan hyvin syötävissä kokeilun jälkeen.